Vai BJ? Niin. Satana kiinni. Näit sä ton videon? En. Fuu. Niin just tapuas. Elisa. Joku on oppinut. Se nuolee sitä. Elisa. Afrikka. Suomen päästä päällä, saatana Ruotsin puolelle jo. Suomen ja Afrikan tsiitsi. Tiukkaa tekee. Kova aikataulu. Perse! Ada vai? Siitä collateralilla taas. Hei, pitäisikö... Mä ostan tällaiset housut kesä. Onks tää No nyt mikä Mikko et- vittu reilua? Miikko. 2 tyyppiä Mikä sivuttaa et- nyt selän takaa. Miikko. No. Ja Oka. Voitteko katsoa? Tällaiset housut. Joo. Mikä et- Siis jumalauta. Paskaa. Voisko nää vitun hommat lopettaa ton vitun spampiikkonen istumisen? Missä ne oli? No siellä samas vitun mikä container se nyt onkaan. Jumalauta, että oli hieno. Sitten tää muija on ruma. Hei, seuraavaksi vai ihan Neidberg. No ihan joltain vitun South Parkin alienilta. On tää kyllä paremman näköinen. No en nyt sanoisi. No miksi siitä on 5861 euroa? Ehkä silloin joku vitun YouTube-vittu saatana tai jotain. Ei oo. Mut sillä on kyllä helpokuvia. Onko edes suomalainen? On. Se herruttaa, mut sillä on poikaista. Näkstä. Ja sillä on tatuointi. Mikä on Wow. Kato miten ruma.